Kenenkään ei pitäisi kokea kiusaamista, väkivaltaa tai häirintää. Jokainen lapsi ansaitsee tulla hyväksytyksi ja meistä jokainen on luomassa turvallisempaa kasvuympäristöä lapsille ja nuorille. Turvallinen koulu luodaan yhdessä. Koulun tulee olla kaikille turvallinen paikka. Aikuisten tulee huolehtia oppilaiden turvallisuudesta. Opettajien ja koulun aikuisten tulee suunnitelmallisesti huolehtia turvallisuudesta koulupäivien aikana, myös ennakoiden. Myös oppilailla on vastuu käyttäytyä toisia kohtaan arvostaen. Eikä unohdeta huoltajia. Kodin ja koulun yhteistyö on tärkeää. Turvallisuutta voidaan luoda yhteisillä toimintatavoilla, joihin kaikki sitoutuvat. Puhutaan toisista hyvää, kannustetaan toisia, puututaan kiusaamiseen, toimitaan yhteisten sääntöjen mukaan ja panostetaan yhteisöllisyyteen. Tuetaan siis lapsia ja nuoria sekä kotona että koulussa. Kiusaamis- ja häirintätilanteiden pahentuminen ja vaikeatkin tilanteet voidaan estää varhaisella kodin ja koulun yhteistyöllä. Opetushallitus on tehnyt hyvät valmiit muistilistat kiusaamistilanteisiin sekä huoltajille että oppilaille. Ja hei, tiesitkö, että Laukaan kunnan esi- ja perusopetukseen on päivitetty suunnitelma oppilaiden suojaamiseksi kiusaamiselta, väkivallalta ja häirinnältä? Suunnitelma löytyy osoitteesta peda.net/Laukaa kouluturvallisuus-otsikon alta. Suunnitelma sisältää kiusaamisen, väkivallan ja häirinnän käsitteet, ennaltaehkäisyn, puuttumisen, jälkituen, kodin ja koulun yhteistyön sekä viranomaisyhteistyön käytänteet. Suunnitelmasta on laadittu myös visuaalinen tiivistetty kuva, jossa ydinasiat on esitetty tiiviisti. Suunnitelmasta löytyy myös kiusaamiseen ja häirintään puuttumisen toimintamalli. Huolehditaan, että pyrimme päivittäin tekemään tekoja turvallisemman koulun eteen. Yhdessä.